No, Antti Ropo vei tämän kolmas tämmöinen joukkueen yhteinen leiriviikonloppu edessä. Nyt ollaan täällä teidän hieman uusitus hienossa kopissa. Minkälaiset fiilarit sulla on nyt tämän syksyn aikana joukkueen harjoittelusta? Samanlaiset fiilikset kuin joka vuosi, että alkaa pikkuhiljaa polttelemaan tuo iso jäälle pääsy ja nyt tässä reenit kovenee ja meno kovenee, että nyt alkaa se jääpalloilija tuskallisin aika, että toivottavasti saadaan ne jäät nopeasti tänne. No vielä joutuu pyöriin näissä pikkukaukaloissa, lokakuussa sitten on edessä Uppsalaa ja Västeråsia leirimatkaa Ruotsiin. Se ilmeisesti on eka sellainen tavoitepaikka, minkä joukko on itselle asettanut. No kyllä, näin taitaa olla, että uudet kuviot, niin lähdetään sinne katsoa vähän, että miten lähdetään parantamaan. No mites tässä on Veitsärä uudistunut sillä lailla, että on uusi valmentaja Tuomas Erkkilä. Mitä sun mielestä Tuomas on tuonut tähän syyskauden ja tämän kuivakauden reenaamiseen? No kuivakausiahan vedettiin hyvin paljon ilman Tuomasta, mutta nyt varsinkin niin kun hallilla ollaan menty, niin ollaan saatu tosi paljon niin kun tekemisen meininkiä siihen reenaamiseen, ettei ole pelkkää pelailua. Että ollaan saatu niin kun tehty pojistakin vähän miehiä. Ja Ripokangas vääntää loput sitten kimpisessä. Kyllä, että siellä juossaan sitten purut silloin, kun Tuomas ei ole paikalla, niin Ripo hoitaa homman. Hyvä näin. Entä mites joukkue ei juuri ole silleen uudistunut? Toki yksi hauska on tullut lisää ryhmää ja muutamia junioreita on tullut tähän, tai nuoria pelaajia on tullut tähän mukaan teidän edustuksen ryhmään. Niin miten kuvailisit tätä joukkueen henkeä, joka tällä hetkellä on ryhmässä? Erittäin hyvä, että kuitenkin yllättävän moni viime vuonna kun lähti pois, mutta silti ollaan saatu pidetty henki älyttömän hyvin yllä, että ei ole sellainen ruvennut rakoilemaan mitenkään niin hirveästi, että hyvä on meininki niin kuin aina ollut Veitsärässä. Ja sitten Suomen kappia Oulussa marraskuun puolella, minkälaisiin aatoksiin sitä kohden mennään? No lähdetään harjoituksen kannalta tietenkin ennen kautta ja katsotaan, että miten se Ruotsin leiri, mitä sieltä saadaan mukaan ja sit mitä tehdään sitten Suomen kapissa, niin hyviä harjoituspelejä. Ei ole mestarilla paineet. Ei. No entä lähteekö Männille terveisiä Helsinkiin? Ei muuta, Männi kuin törmäillään kentällä ja sen ulkopuolella. Hyvä, kiitos. Kiitos.